Terve taas kaikille pesäpallo-intoilijoille. Kuten näkyy, niin mulla on keppi tässä mun edessä. Tää on se keppi, mitä mä oon käyttänyt minun omissa mailoissa. Eli tää on nyt niin kuin numero 2 valmistumassa, aika hyvää vauhtia. Mutta se muotti, mitä mä oon käyttänyt, kun mä oon tehnyt näitä, niin se on tässä. Ja mun mutsin, niin sanotusti miesystävä, hoiti tämän pinnan minulle, niin kuin mä halusin. Tai mä olisin oikeastaan halunnut vielä vähän pidemmälle tätä kapeata kohtaa tänne päin, mutta en mä usko, että se on niin relevantti asia tässä hommassa, että se vedettiin se reunakin, tämä kantakin otettiin tästä pois. Ja nyt mä ajattelin kokeilla silleen, että tehänpäs tästäkin maila, tai silleen niin kuin seuraava maila. Tämä idea, miksi esimerkiksi tämä kanta otettu pois, kun mä oon laminoinut tämän. Tähän tulee nyt elmukelmuu päälle. Sitten kun tämä on heitetty hiilikuituun päälle, jotta se on helppo saada pois, niin se tulee tätä kautta. Eli hiilikuitu, mitä mä tuun käyttää, on tämmöistä sukkaa. Tämmöistä. Tää on helvetin kallista verrattuna mitä muita sukkia tai yleensä hiilikuitua käytetään. Se on tämmönen. Se tulee näyttää vähän niinku tämmöstä. Että se laitetaan niinku tonne. Tää on muistaakseni 12K ja 600 grammasta kuitua. Et kun se menee sit tohon noin, niin sit se asettuu tosi nätisti tohon noin. Tälleen. Tää nyt on vähän avautunut nää reunat, mutta sit kun siihen laittaa epoksiin, niin se asettuu kyllä tosi nätisti. Tää on todella jäykkää tavaraa. Mä väitän, että maks 2 kerrosta tänne taakse tarvitaan. Sitten tänne ylös tarvitaan vähän enemmän. Mut tää, sanotaan, että mä voisin kuvitella, että kun se joustokohta tulee olemaan niinku tässä näin, niin katsotaan, että mitäs mä keksin siihen, mutta sen mä tiedän, että 2 kerrosta Ja mä teen sen noin 550 grammaseksi. Ja me tullaan kokeilemaan ensteks naisten pallolla, mitä se tulee kestämään, noin suunnille, tuntuuko hyvältä. Jos tuntuu hyvältä, me annetaan olla. Jos tuntuu jotain outoa, mitä mä en tiedä, mitä voi sattua siinä kokeilun yhteydessä, niin mä lappaan sitten. Nämä on kaikista turvallisimmat kohdat, niin kuin, ettei se niin kuin tästä lähde sen takia, että se on liian pehmeä. Okei, tietysti se, että kun pallo osuu tänne ylös, niin pitäähän tämäkin olla tukeva, mutta katsotaan. Tämä tulema on mielenkiintoinen. Mä aloitan tämän projektin tänään. Miksi? No, tällä hetkellä mua kiinnostaa pesäpallomailla rakentaminen, korjaaminen. Tämä on jostain syystä nyt päässyt minun elämään aika syvälle. Sen verran mä voin kertoa ennen kuin lopetellaan tämä video. Hyvä ystävä Koskenkorvasta, Aki Kuusisto. Kiitos Aki. Ilmoitin Akille, että jotta mä voin kehittää tätä korjausmenetelmää, niin mä tarvitsen rikkinäisiä mailoja. Mä ilmoitin Akille tän, niin Aki sanoi, että hei, mulla olisi tuolla muutama, että hän lähettää. Mä otan vähän, mulla on vähän lämpöä päällä. Niin Aki lähetti mulle. Niin tässä on nyt korjattu. Tää on G2. Ja jos sä tuut tässä vähän lähempää kuvaamaan, niin huomaatte, että siinä on tommonen. Se on niinku noin leveä suunnilleen. Siellä on biaksaali ja sit siellä on ihan tavallista tommosta hiilikudosta päällä tos. Tää mailan paino tällä hetkellä 600 grammaa. Tää menee huomenna Pumu-nimiseen joukkueeseen testiin. Tai lähinnä semmoisen, että mä vähän niin kuin pakotin mennä sinne itteni, koska mä haluan, että näillä lyödään. Ja siellä se paikallinen jokeri
lyöjä tulee, on ystävällisesti lupautunut testaa tätä. Toivon, että tämä tulee kestämään ja toivon, että hänellä on semmoista lopullista kerrottavaa, että mitä tämä tuleman pitää, eli miltä korjaus tuntuu ja tälle, että toivottavasti me saadaan tehty video siitä, mitä hän tykkäsi siitä, koska tämä on arvokasta asiaa minulle, miten mä pystyn tätä kehittämään. Tällä hetkellä ollaan vähän niin kuin seistään paikalla, koska hiilikuitujahan löytyy kaiken näköistä. On tätä biaksaalia, tässä on kaksi kerrosta, se on oikeastaan niin kuin tämmöistä. Se on niin kuin 140 millinen. Et tässä on niin kuin kaksi kerrosta päällekkäin. Ali menee näin ja yli menee näin, eli saadaan 45-asteinen kulma, jolloin saadaan se kiertojäykkyys siihen. Sittenhän meillä oli tämä niin sanotusti sukka, ja sitten meillä on tämä ihan tavallinen kudos. Nämä on niin kuin ne. Mutta näitähän löytyy sitten 100, 150, 200, 300, 400, 600 grammasia, plus se, että näitä löytyy eri kuituja, eli kuinka vahva toi on toi kudos tossa. Et mulla on niinku tavaraa rullassa, tässä on tää pienempi rulla, mulla on isompi tossa noin, siinä on joku 150 metriä vielä tätä kudosta. Epoksia käytän Yeti 500, sen takia, että tää on paljon vetisempää, menee kudoksiin todella nätisti ja helppo käyttää myös. Mutta tässä on nyt paljon kerrottavaa teille, mutta sanotaanko näin, että ensi tiistai lähestyy, jolloin me lähdetään Hyvinkäälle. Siellä on kaiken maailman ihmisiä paikan päällä. Toivottavasti joku teistäkin on paikalla. Jos teillä on jotain kiinnostavaa kerrottavaa minulle siellä paikan päällä, niin tulkaa ottaa niskastani kiinni. Tulen katsomaan ottelua. Te huomaatte varmaan, kun mulla on mailat mukana jossain pussissa. Ja jos teillä on kysyttävää siellä paikan päällä, niin tulkaa ihmeessä, koska tämä on niin uutta minulle tämä pesismaailma, että mä tiedän sen, että mun mutsi on pelannut 60-luvulla pesistä hertois. Ja tolleen, että mut jos siellä on joku semmoinen todella asiantuntija kuiduissa ja tietää suunnilleen, mikä on homman nimi, niin tuu ihmeessä kertomaan minullekin, niin mä pystyn tätä hommaa niin kuin kehittämään, mikä nyt on se pääpointti, ettei jäädä junnaamaan. Mutta tätä mä lähden nyt, hei hyvät ihmiset, laminoimaan ja siitä sitten uudet videot, mutta huomenna mä toivottavasti saan jotain videoita, kun Mr. Late siellä lyö pumun kentällä Meilahdessa 9 aikaa aamulla. Ai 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 ai. Mutta hei, jos on kysymyksiä, pistäkää ihmeessä tulemaan. Morjens vaan kaikille.